Aplodit, hän on tullut peräti Oulusta, Efi-Johan Kiri. Kiitoksia. Mä otan tän telineen pois, te näette mut paremmin. Mä oon Efi, mä oon Oulusta ja Oulusta näyttää tältä. Pidemmällä päässä. Mä harrastin ennen tankotanssia. Mä en lopettaa sen. Keikolla ihmistä alkoi leikata musta kebab-paloja. Ja osa piti mua liian tulisena. Mä tosiaan täytin 26 tossa taannoin. Kiitos. Vastaanottavanne yleisö. Ja kun mä täytin 26, mä olin miettinyt asioita, mitä mä haluaisin vielä tehdä elämässä. Sitten tuli siihen tulokseen, että mä oon pitkään halunnut otsatukan. Se ei vaan ole oikein ottanut tuulta alleen. Sitten mä oon myöskin miettinyt pitkään, että millainen vartalotyyppi mulla. Onks mulla päärynävartalo, omenavartalo. Mä tulin siihen tulokseen, että mulla on tämmönen tiimolasivartalo. Mä oon pyörää ylhäältä, pyörää alhaalta ja välistä valuu tavaraa. Joo. Mä tosiaan opiskelen Oulussa, mä oon siellä Lääkiksissä. Kiitos. Vastaus mä sieltä. Lääkissä on tosi tiukkaa opiskelua, mä oon aika tiukka aikataulu siellä ja muuta. Meillä kuitenkin nyt alkoi mun lempikurssi, mitä meillä on gynekologian kurssi. Se on ihan vitun löysää homma. Se on ollut. Mutta mä oon niinku parikymmentä vuotta asunut Suomessa ja sitten huomannut, että mä en siis oo tosiaan suomalainen. Mä oon Iranista kotoisin. Mä oon Iranista kotoisin ja mä oon tosi paljon, siis mulla on pakko ottaa kantaa tähän niinku vellovaan rasismikeskusteluun. Koska mä oon ulkomaalainen, että odotatte sitä. Et puhu jotain niistä saatanalta persuista. No mä kerron tästä niinku mun huolenaiheen. Pitkään on jo Suomessa rasismi ollut ihan pohjamuudissa. Rasismi ei voi hyvin Suomessa. Oikeesti. Arman alisat joutuu matkustaa ulkomaille, et se saa turpaa. Me ollaan ulkoistettu ulkomaalaisten hakkaaminen suomalaisista ulkomaalaisille. Mihin tää on johtanut? Jussi Halla-aho ehti lukee itsensä tohtoriksi. Mihin? Siis ihan uskomatonta. Mä olin seurustelemaan tuossa vähän aikaa sitten. Ja sit kiiltää. Ei vaan niinku, ei mitään sympatia. Mä olin seurustelemaan tuossa vähän aikaa sitten ja sitten tyttöistä on ihan perinteinen suomalainen tyttö. Sitähän sanotaan, että suosi suomalaista. Mä oon pitkään tehnyt ja sit se haluaa sitouttaa mua enemmän. Se haluaa hankkia koiraa. Ja mä oon sitä mieltä, että mä en halua koiraa. Se haluaa niin koiraa. Mä sanoin, että ok, no katsotaan nyt. Ja yksi päivä mä heräsin vähän aikaisemmin ja käsin kylkeä. Olin silleen. Se katsoi, että Ifi, mitä sä teet? Vie mut kuseelle. Ei se oo sen jälkeen enää niinku halunnut. Sitä muutenkin niinku huomaa, kun seurustelee suomalaisen naisen kanssa niinku eroja niinku länsimaisen ja itämaisen kulttuurin välillä. Oikeesti. Nimittäin länsimaissa naisten hakkaaminen. Se on vähän niinku pelas Monopolia. Pitää vaan niinku välttää vankilaa. Älkää huoli, kun se oli mun ainoa kantauttava vitsi. Me ei jatketa tällä linjaa kovinkaan pitkään. Tosiaan joo. Mutta kun on asunut niin pitkään Suomessa kuin minä, niin tapahtuu aina siis hassuja asioita elämässä. Mulla kävi tällainen viime keväänä, että mulla oli ollut ihan kauhean sen. Me ryykättiin koko yhden mun kaverin kanssa ja sitten mulla oli ihan kauhean krapula. Se, että kun herää aamulla, niin sun pitää soittaa sun äiti, että äiti, rakastat sä mua? Ja silleen, että kun makaat sängyssä, katsot seinään, sä oot silleen, että älä kävele mua päin. Niin oli sellainen tunne, ja sitten mä olin jotakin niin pakko tehdä, että se otin silleen, että Jaska nyt jumalauta, että mennään makuun ja tehdään jotakin. Sitten mentiin Jaskan kanssa, mentiin makuun ja vuokrattiin leffa, otin vähän karkkia, sitten mä halusin jäätelöä. Mä oon lihava. Mä olin se Ben & Jerry's pussi purkiin, laitoin sen pöydälle, menin sen naisen silleen, että joo, tuo kiitos. Sitten se katsoi mua silleen, onko sulla passia? Mä olisin, mitä? Sitten mun kaveri Jaska oli siinä vieressä, koska sä oot mamu! Sitten mä oon silleen, kato vihasti, anteeksi neiti. Sitten silleen, ei, tää johdu siitä, että sä oisit mamu. Mä olisin, onko se näkin, että mä oon lihava? Sitten se katsoo, ei, ja menee sille alas kyykkyyn, häpeä sikana. Sitten se takaa tulee sen pomo, joka on silleen, mitäs täällä hössötetään? Sitten mun kaveri Jaska on silleen, toi sanoi mun kaverin mamuks. Mä oon silleen, ei, kun se sanoi mua lihavaksi. Sitten tää omistaja katsoo siellä takaa silleen, että hyvä herra, te ootte kyllä molempia. Ja tää tarina päättyi hyvin, koska se tarkoitti sitten Ben & Jerry's passia. Ja mä sain siihen 10 leimaa välittömästi ja sain toisenkin sepelvaltimon tukkoon. 10 litraa jäätelöä puolen litran sijasta. Se oli ihan mahtavaa. Mun on pakko ottaa muutama hetki. Voitko se tuo heittää teille tässä nopsaa?
Mutta muutama asia tosi paljon päähän. Kuinka moni tietää tämän kultarahaksi.fi? Tuo kultasi meille saat rahaa vitut. Mä vein mun tyttöystävän, se ei saanut penniäkään. Se on kuitenkin ne 52 kiloa valkokultaa. Ihan luomua. Sitten toinen asia, mikä muuttaa tosi paljon, on prostituutio. Tiedätkö? Se on lisääntynyt Suomessa. Nykyään on niin se rappukäytävä, kun sä menet siellä, että ei ilmaisen. Ei ilmaisen. Mut silti joka rapussa on lämmöä ja kohua. Tässä ei mitään. Meidän lämmöä, mä asuttiin omakotitalossa ja meidän lämmöjäkohuone oli mun sedän työhuone. Mutta näihin tunnelmiin. Kiitoksia, minun oli Efi.